Tonkki pitää tälle, tonkki tulee tälle puolelle. Tervetuloa videon pariin. Video käsittelee kilpailua Porvoon Speedhook-varikolta. Mulla on todella isot odotukset tästä kilpailusta. Viimeksi sijoituttiin neljänneksi, eli top 4:een pääsy vaatii jo tosi paljon onnistumisia. Tois tarkoitus parantaa sijoitusta, haataa sitä podium paikkaa. Tää on tärkein kilpailu tähän mennessä mun drifting run aikana. Eli tähän ladataan kaikki ja sinne mennään nyt vaan pelkästään voittamaan. Tuli ihan kylmät väret, kun mä sanoin, että muuten mennään voittamaan sinne. Huomenna tilaksii vähän aamulla töitä, mutta puolen päivän aikaa tekee varikkoa, sit paraati, hyvä meininki, ja nyt me mennään pakkailemaan. Tervetuloa videon pariin, tästä tulee hieno video siikan loppuun asti. Ja hei, kiitos kun oot kanavalla. Jos et ole vielä tilannut meidän kanavaa, tehkää tosta perusjutut niin kuin kaikki muutkin tubettajat sanoo. Nyt mennään itse kisan pariin. Tiedätkö mikä tää on? Tää on se mikä laitetaan siihen CK:aan. Täällä voi ampua niitä kirjoituksia siinä pelissä. Se olisi työt tehty tältä päivää ja nyt ollaankin sitten saavuttu jo tänne Porvooseen ja jätkät onkin jo siellä valmiina, niin mä tuun vähän myöhässä. En mä myöhässä. Ollaan mä jos. Lähetään paraatia jo. Ei saatu ihan kaikkea tuolla crafterilla tuotu tänne, niin otettiin toi K-nuikka tuomaan meidän loput kamat. Että katsotaan minkälainen show me saadaan huomenna järjestettyä. Mä vähän mietin tämmöstä ilotulitushommaa tätä vastaan, mutta katsotaan mitä kaikkea on saanut sinne kyytiin.
Hoitaa nämä kaikki sitten nimikirjoitukset naisten kanssa. I say love and give it just one.
Aivan jää. Oliko hieno? Vähän sekas, että katso se kamera, vaan mitä sä katsot? Ei voi kolmasen. Oliko se yksi äsken? Noi oli tosi liukkaat renkaat, joutui niinku suoristaa koko. Niin, ne on käytetyt renkaat. Mm. Miksi ei se jakso ollut mennä? Kolmasella. Ihan liian aikaisemmin. Ei, ja kierrosalue ei ollut oikein. Kaasu oli pohjas, mutta se olisi pitänyt kierrokset saada niinku ylemmäs vielä. Vasta siinä paljon korvaa. Mettä sata! Pitää vähän himmata, eli nyt asiakas otetaan pois kyydistä ja sitten kokeillaan ilman asiakasta, että kuinka paljon se vaikuttaa. Me ollaan yksin, mutta vesteekin se vie tavallaan puolen vuoden. Nyt mä tiedän, että se meni, koska se meni, se alku meni pieleen siinä. Se, että mä en saanut sitä nyt. Joo, on. No oli se ihan mielenkiintoista. Kaikki nuo heitot ja kaikki, että miltä se tuntuu. Että mitä videoita katsonut, kyllä se osassa, mutta ei se ole sama asia katsoa videoita, kun ollaan kyydistä. Kyllä se nopeasti menee, mutta hauskaa se oli. Mutta ei pelannut. Eka veto aika vähän jännittä, kun näki Heinonen veti aika hyvää ensimmäisen harjoituksen, niin sitten oli silleen, eka oli täällä, niin sitten oltikin jo täällä vähän tuo jännitystaso. Se oli aika nopeasti. Joo. Raidetangon sisäpää, se on paskana.
Mut siis se oli parhain tähän mennessä. Joo, mut ihan vituilleen se meni vielä, koska mä tiedän mitä sinne pitää tulla. Mun pitäis vaan saada sinne joku kohde, mitä mä katon, kun mulla ei oo siellä nyt semmoista kiitopistettä, että minne mä katon niin. Siinä Entryssä. Elikkä tavallaan, että mä oon siinä vähän hukas, että mulla ei oo askelmerkki siinä oikein, että missä mulla on se kiitopiste. Mielellään ei 07, 08 olisi niinku ehkä... No mä sanon jätkille kokeillaan 09. Joo. No kokeillaan sit napsun vielä tiputtaa siitä. Tää on liukkaat renkaat. Osa vesteikin. Joo. Kato! Seppi hoitaa! Seppi hoitaa! Homma ku homma! Kumia päälle vaan Seppi. Häh? Kumia päälle, niin kohta mennään. Kohta mennään. Kato liukkari. Laita. Sylkäsemään. Nyt hyvin menee. Pääset tonne katkosklipille. Mä en tuolta ei nähnyt tosiaan, koska Entry niin. Oli paljon nopeampi. On. Paljon parempi meni hyvin, mutta tarvitsaan kolmonen, että saa lisää vauhtia. Ja sama kun tullaan takaisin. Se vauhti on niin, se katkos on liian pieni, se ei vaan mene ensimmäinen. Anna silleen, että töyttää sen kolmosen, se ei sillä opettele ajoja. Kolmonen vaan jarruu vasten ja yritän pitää veto päällä. Koko ajan. Mut se vaatii vähän puolusta. Niin, no sitä mä tehdä juttua. On paljon. Vähän tiukka. No siinä on yksi. No. Olisiko tossa? Sanotaan Nikolle, että se on korjattu ja sitten se on hävinnyt se. Se ei enää tärsi sen jälkeen. Mä eli sanoin, että vähän tärrään käsiin. Ja sitten joillain radoilla sanoin, että tärrään koko aika. Se oli aina, kun sulla on rajoitin siellä pohjassa, missä tärrää. Suureksi ei lähtenyt. No, toi on ihan selvä vika. Anna se yksi. Ihan selvä vika. Mikä meillä on rengas siellä? Jos ei ole omaa. Täällä menee vielä tää veto vai? Siellä on määräkään, niin menee varmaan seuraava. Mut se pitääks on se kerran, kaksi kerran. Mitä tää? Nyt se muuta tulee ihan sit niinku oikeesti. Mä oon hanastu. Tää tulee ihan radalle asti. Ei oo ampunut rahaa taivaan. Onneks vaan vähän. Pian kohditte nuo reenit. Uusi harrastus on se segelbotton. Me tulimme tänne Porvooseen vähän veneilemään. Saatiin vähän veneilysäitä tänne. Segelbotten. Jahti! Jahti! Meillä täällä kilpurjahti on. Mutta sanoisinko, että saattaa vähän romua tulla. Mutta senhän sitten aika kertoo, että tuleeko se vai ei. Kaveria sitten. Mitä? Mä voin sanoa, että jäällä on enemmän pitoa kuin tossa. Niin, miltä se näyttikin? Se liukui ihan, ei mitään. Miltä se ohjaus tuntuu? No, se liukui niin vaikea sanoa. Takana on niin
Noilla ei pysty saa, hänestä ei pysty ajaa noilla yhtä. Kättäjällä on ihan kylmät renkaat. Jarruli alka. Mut jos siinä on vesilätäkkä kesken linjaa, niin mitä sä teet? Ei, se näytti vaan siltä, että sulla ei ollut taas jalkajarrussa suoristu, kun painoit kaasua, niin sulta hirveä vauhti seinään. Vajavasara soi. Myöskin tällä kaudella on nähty. Mä oon kysynyt. Meneekö se väliin? Noin. Täällä on pito töihin. Mitäkään on niin paljon poikki, se on sivuleikkaus.
pikkuhiljaa kuin maltta. Ihan hikin. Ja sitten siellä on kuuma. Haetaan niitä askelmerkkejä sitten tuolta päivän. Nyt meni hyvin. Löytö tatsi. Siis se on pidetty saman tason. Näyttää sano Martti Tervo. Tuolla tulee podiumin paikka. Kirja haasteita siellä, mutta pikku betonikosketus on heti harjoituksiin, niin rikko se jännityksen. Tällä hetkellä. Ja kuten Tuukka tuolla torilla eilen sanoikin, että kun se Haapalan autosta löytyy. Miten se meni? Meni se hyvin. Miten meni skotteri? Tuli jälkä niin. Viimeinen petä meni. Et parhaiten. Näillä lajittelu. Sanotaanko näin, että tuo rinta tänne ja peli on niin kaunisti, jos sinne mitään me taalittiin. Niin rupes tulee vähän fiilistä. Tiedätkö, että tuo on rahaa? Niin, ei 150-170 varmaan on tykätty. Joo. Kunne tuo tosivitoinen Täytyy vähän levätä välillä, toi viisvetoa putkeen, se rupee jo käymään vähän niinku... Ei oo vanha mies tottunut tällaseen. Kiitos. Astilla on joku juttu. Mä palautan tämän teille. Mä ajoin ykkösklippiä niinku pallia pitkin. Niin? Sitten mä tulin takas valikolle ja sanoin jätkö, kattokaa, että peräpää on kunnos. Niin siinä oli takapuskuris kiinni. Sä oot varmaan jättänyt sen sinne. Nyt mä en tiedä enää minne mä ajan, kun sä oot mun merkki hakenut sieltä. Se oli mun merkki, ei sun. Oli pakko kokeilla kolmosta. Niin, mä... Heti puutu siihen. Älä vittu aja sillä.
Ei pysty ajaa kolmosta. Ei pysty, oli ihan vittu täys. Mä ette sammunut saa. Täydestä laukasta, niin mitä mä olisin voinut tehdä? No, ei olisi pitänyt kolmosta yrittää. Mutta se oli kuivunut. Se oli kuivunut niin paljon se rata, niin täytyy kokkua. Joo, joo. Siis joo, mut siis ihan tumpas ihan täysin niinku se. Mä kuulin äänet, nyt sun varistui. Joo. Oliks pommelsin mennä? Niin. Akkosella vaan ja... Ei se välitys, kolmasen välitys ei osu niinku mitenkään tavalla. Se pitää olla ihan täydellinen niinku kierrosalue siellä. Niin mut oli ihan... Kolmaselle kuuluu vaihtavasti sikkoon rajoitin kohdalla. Niin. Tää oli virhe. Mut näin sulla se tokakin klippi ihan vitun vajaaksi. Jäi. Se meni koko ajo niinku se oli taas ihan eri nyt ajaa, kun se oli kuivarat. Se oli kuivunut ihan täysin. Tota, ei oo kerennyt harjoittelee niinku yhtään. Mitä varmistelee? Mä vedän täysin. Vedän toka vedon ihan täysin. Kakkosel vittu niin paljon kuin lähtee. Se on 97 meto. Joo. Mä lähden vielä niin pitkälle sit puolen paljon. Mä lähden varmistelemaan tota. Ei mitään varmistelua. Paukutat vittu. Täysin vaan. Täysiä ja annat mennä. Pientä sekoilua tossa, kun se jylhä ei lähtenytkään siitä. Joo. Ja sit venaili ja. Onks kamera? Se on. Jotain. Se ei saanut pyörittyä spinnin. Mä haet siihen. Se ei saanut näin. Pikkasen meinas olla haasteita ennen tuota mainosta printtiä suosittuta. Tullaan tuon keskivaiheen jälkeen. Sieltä vaan kaveri kaivaa. Hyvä. On se vaatimaton kaveri. Oli aikamoista painettua. Paljon oli? 7-7. Mikä on ollut? Pieni maailmanlopun vehki. No vähän oli paineita tuossa lähtöviivalla, kun nollat pohjalla. On selvittänyt itsensä nyt sitten kaaviovaiheeseen. Jokainen kuljettaja esitellään yksitellen tässä kohtaa. Ja arvoisa yleisö. Tänään 16 lajitteluissa annetaan raikkuvat tamburit. Numero 200! Arvoisat yleisöt, Sikko Pesonen!
hyvät ihmiset, pitää lämmitellä niitä käsiä tässä samalla. Keskikorvi ajat, että vielä vähän vauhdissa ollaan jäljessä, mutta kyllä me tullaan vielä täältä. Onneksi olkoon. Tästä jatketaan. Mutta pääasiat yleensä viihtyy, niin sehän se on niin kuin... Huikea show. Kaikki on huolella. Kaikki on viihtynyt. Kyllä. Tosi hetki. Spartta hommi työmaita. Aijaa. Joo. Jaa, hän odottaa kuinka käy. Siis kilpailu meni, jos tähän vuoteen verrataan, niin erittäin hyvin. Nikola oli ehkä paras ajo ikinä tälle kaudelle. Ja tästä on hyvä lähteä ja me saadaan pikkuhiljaa niin kuin kontakt tuohon mieheen, meidän kuljettajaan. Että se rupeaa kuuntelemaan meitä.
Toki 60% se ei vielä kuuntele meitä, mutta... No mut mun mielestä mä ajoin ihan hyvin. Mutta tästä on hyvä lähteä ensi vuoteen. Meillä on paljon opittavaa, meillä on paljon reenaamista, meillä on paljon asioita, mitä pitää tehdä toisin. Me ollaan kumminkin SMS, meillä täällä on kovat jätkät ajamassa. Ja niin kuin tässä me ajetaan. Ajetaan, niin. Mutta tää ei oo SM. Ei, mutta täällä on SM-kuskit. On, täällä on vielä kolemaa. Niin, äskeinen veto keskikorpea vastaan oli, siis niin kuin sanoin, toistan vielä, niin kuin on paras veto, liidiveto siihen nähden, että mitä koko kautena. Nyt niin kuin ensi vuonna lähdetään ja yritetään ja reeniä, sitä me tarvitaan. Paljon kumisavua ja reeniä. Jatkopileitä ja naisia. Näihin tunnelmiin ja kuviin. Plus Brothers Sepi hoitaa. Tää Suomen mestaruus tänne Hallolan mestaruus. Tästä. Mitä opit tästä? Mitä teet sitten? Mä otan purana silloin, jos on kipeä. Kaveria on haastava ottaa kiinni. Tää meni hyvin. Tää meni oikeesti. Tää meni hyvin. Vähän niinku tänne oli keliongelmaa taas. Täytyy vähän harjoitella eri keliolosuhteissa. Pitää vaan ajella paljon. Ei sinne muuta. Pitää vaan ajella. Harjoitella ja pari ajoa. Nyt ei ollut pari ajoa yhtä sattuneesta syystä, koska ei olla saatu kaikki autoja valmiiksi. Ei ole pystynyt tähän pari ajotreeniin, joka näkyy sitten näissä kilpailuissa. Ja ensi vuonna tehdään pari ajotreeniin, jolloin me ollaan parempia kilpailussa. Ja kokonaisuus on toivottava. Sen verran vielä kommentoin tähän väliin. Anteeksi. Viisi alimmaista oli meikäläiset. Mä kommentoin tähän väliin. Siis me ollaan saanut semmonen 65% ja Niko kuuntelee meidän mielipidettä tähän hommaan. Mutta välillä sen, tiiätsä, mä en tiedä mitä se katsoo. Pitää varmaan ottaa puhelin pois tuolta haarojen välillä. Välillä se unohtuu, että mitä me sanotaan. Ja sieltä lähdetään liikenteeseen. Onko ne paremmin, että mä pidän sitä? Communication. Englanniksi. Niin kuin virallisesti. Tää oli aivan järkyttävän hieno, ei noin voi sanoa, mutta tää oli aivan todella makea tapahtuma. Kiitos järjestäjille, kiitos että me päästiin tänne. Täällä oli tosi makea ajaa, täällä oli yleisö, todella paljon sold outti, eli loppuun myynti. Vedettiin kunnon show, jos meidät kutsutaan ensi vuonna, niin vedetään vielä sopi show. Ja kiitos kun katsoitte videon ja tilaahan meidän kanava ja kaikkea sellaista siistiä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.